läpivät, tämä verkko ei. On niin sotkussa kuin ollaan ja... Jaa! Täälläpä ollaan viimeisellä avaamalla. On siinä miten paljon vähät. Taittaa olla tuurahommia. Katsellaanhan mitä täältä reiästä löytyy. Löytyykö yhtä kallaa? Viimeksi käytiin kahtamassa, niin ei ollut kettä täällä. Oli tyhjät verkot, mutta... Katsotaan miten tänään käypi. Mennäänkö tämä tuura? Kiva jos menisi. Ei tarvisi. Mennä. Tällä kertaa. Oo! Reikä auki. Muistakaa laittaa kanava tilaukseen, niin näette näitä videoita. Se olisi ihan kiva juttu. Minä tykkäsin sitä paljon. Tiedän, että kannattaako näitä tehdä. Toki omaksi iloksi en näitä tee. Ja se, että verkolla aina kavereita mukana. Varsinkin nämä liveet, niin yksin täällä on aika tylsää touhuta. Mutta kun tiedätte, että siellä jokunen saattaa kahtoakin, niin pistää puuhastelemaan. Niin kiva juttu. Pääs tuulemaan. Kohan ne meidän kalat tuosta mahtuis tulemaan, niin tähän meitä on. Eiköhän ne. Joo. Tää naru on päärauttis eli rautalanka. Keli on sinällään ihan hyvä. Plussalla on, joka on kovinkin erikoista näin tammikuun lopussa ja loppupuolella. Ja jäätä on kyllä ihan, että riittää, mutta lunta ei ole jäällä. On tuommoista sohjoa. Toisaalta se on hyvä, että ei ollut sitä lunta täällä jäällä. Olisi nimittäin nyt aika vetistä täällä tämä puuhastelu. Jos olisi ollut puoli metriä lunta tässä jään päällä, ei tulisi mitään tästä touhusta. Tai siis tulisi, mutta olisi aikamoiset talakkoot aina kelekalla päästettävä. Tänne avannolle. Se mitään se sohjossa ajelu tuolla kelekalla, niin sitä saattaa olla vaikka kiinni. Ja sitten kun yksi jäpi kiinni sohjoon, niin sitä on yksin melkoinen repiminen sitä poikki. Et sinällään niin hyvä, ettei sitä lunta oo. Tämä enempää mitä on ollut, mutta muutenhan tuolla ei pääse kelekkailemaan oikein mitenkään tuolla muualla kuin järjellä. Mutta ruvetaan katsomaan mitä tänne, onko tänne uinut kettä. No niin tännehän minun piti vaihtaa ne verkot. Minä vähän mietin, että vaikka jos nyt ei oo kaloja. Jos nyt ei oo kaloja tässä, niin minä otan seuraavalla kerralla nämä ylös ja sitten vaihtaa paikka.
Mutta ei kauas. Kokeillaan tuohon laittaa tuohon yhteen penkkaan suuntaisesti. Mutta olihan siellä kuhaa. Annahan nuo tuolle puolelle, oikealle puolelle. Milloinkohan tämä on? Kuhat kyllä kuollee niin herkkä. Kyllä sitä veret tupsahti. Tuon näytin. Meni tässä limaseksi. Tämä on mennyt. Nyt on tämmönen jumalaton reikä. Tämä ei kyllä pyydä, tämä verkko ei. On niin sotkussa kuin ollaan ja viimeksi en saanut selviksi tätä ollenkaan. Joo. Kyllä me ensi kerralla otetaan tämä verkko ylös. Että semmosta. Mutta eihän siinä panna verkkopyyn uitetta vettä takaisin. Ja yksi kuha oli tässä sotkusessa jatassa. Mutta ei kohti uusia seikkailuita.